Genetically Modified Skepticissa oli pieni video teismistä ja antiteismistä, ja se lähti reagoinnista Seanin yhteen kommenttiin, eli Sean näki, että nykyaikaisessa keskustelussa ehkä pitäisi saada takaisin vähän sitä ateismia ja miten se on vaikeaa ja muuta. Ja Genetically Modified Skeptic näki, että ateismihan ei sinänsä ole hävinnyt mihinkään, se ei vaan enää ole kulttuurisodan keskiössä, ja se mikä ateismissa on cringeä ja pois jäänyttä, niin on se semmoinen uusi ateismi, ja sitten hän näkee, että tämä uusi ateismi eroaa muusta ateismista siten, että itse asiassa uusi ateismi oli antiteismiä eikä ateismia, ja sitten hän kertoi siitä, että suurin osa ateisteista ei ole välttämättä antiteistejä, ja että lähinnä suurin osa antiteisteistä on ateisteja. Ja tämä oli vähän semmoinen hauska, koska itsehän tunnetusti olin uusi ateismi-skisman aikana agnostikko. Ja sitten samanaikaisesti, jos multa kysytään jotain, niin mähän on todella, todella voimakkaasti antiteisti. Tai siis niin koin olevani ja ehkä koen nytkin olevani. Mutta mulla oli vähän pakko muuttaa mun mielipidettäni yleiskäsitteen, koska tässä Genetically Modified Skeptic esitti semmoisen määritelmän, jonka mukaan mä itse asiassa en olisikaan antiteisti, mikä oli mielestäni vähän omituista ja se voidaan nähdä puutteeksi. Että huono määritelmä. Tämä on mielenkiintoinen, koska ensin hän tosiaan näytti, että on tosiaan ihan hyödyllistä nykyään käyttää ateistista argumentaatiota monessa paikassa sen takia, että ateismi ei ole varsinaisesti semmoinen asia, mitä vihataan lähtökohtaisesti tällä hetkellä. Eli ateismi ei tällä hetkellä ole kulttuurisodan keskiössä. Ja sen sijaan, kun meillä on jotain esimerkiksi Matt Walshia, niin Matt Walsh mielellään sekularisoi omia argumenttejaan. Ja hänhän on aikaisemmin esimerkiksi ollut katolinen saarnaajamies, mikä on semmoinen hyvä merkki, kun muistetaan, että minkä näköisiä asioita hän on puhunut hedelmällisistä iästä ja nuorista tytöistä, niin se on vähän semmoinen ikävä stereotypian vahvistaminen tässä yhteydessä. Ja kun hän nykyään esiintyy, niin hän ei yleensä puhu Jumalasta, vaan hän puhuu siitä, että on olemassa siistejä naisen määritelmiä ja miksi pitäisi kunnioittaa jotain transgenderismia, kun sen määritelmä on epätieteellinen. Mutta samanaikaisesti, no, ei tässä tarvii mennä siihen, että jos sinä olet uskovainen, niin sinä olet kreationista ja ruveta puhumaan biologian vastaisuudesta ja kreationismista, vaan sinä voit mennä ihan suoraan asiaa ytimeen. Eli jos uskot Raamattuun, niin sinä väität, että on olemassa kirja, joka ei olisikaan ihmisen kirjoittama, niin kuin kaikki muut meidän tietämät kirjat, vaan se olisi jotenkin syvempää viisautta jonkun unien ja näkyjen ja muun kautta. Ja tässä on hirveä tämmöinen yliluonnollinen elementti mukana, että meidän pitäisi uskoa, että nämä menetelmät, millä tämä tieto on tuotettu, on jotenkin varmempaa ja parempaa kuin mikään ikinä. Ja tässä mielessä, minkä takia meidän pitäisi suhtautua myönteisesti siihen, että joku uskoo neitsestä syntymisen mahdollisuutena tai vesien päällä kävelyyn mahdollisuutena. Tämähän on semmoinen, että tämä on jännä asia, koska tämä osuu oikeasti niihin ydinkysymyksiin, mistä Matt Walsh ei puhu. Ja sen takia, kun näitä asioita on nostettu häntä vastaan erilaisissa debateissa, niin Matt Walsh on tavallaan ei ole huomauttanut, että nyt mennään aiheen ulkopuolelle, vaan hän on lähtenyt siihen, että hän ei osaa vastata ja hän siirtää sitä kysymystä syrjään ja se vaikeus näkyy myös hänen yleisössä. Eli kun näitä on nostettu esiin näitä kysymyksiä vaikka vetten päällä kävelyn tieteenmukaisuudesta, niin yleisökin on semmoinen, että sieltä kuuluu niitä semmoisia raivonhuutoja. Eli me nähdään ihan selvästi sekin, että Matt Walshin yleisö reagoi näihin argumentteihin hyvin voimakkaasti. Ja nyt se ei ole kauhean järkipohjainen myöskään. Ja sitten me ruvetaan ymmärtämään, että ja tällaisella ateistisella argumentaatiolla on pohjaa. Mutta olenko minä sitten jotenkin ei-antiteisti? Mietitään sitä määritelmää. Ateismi ja antiteismin erojasuhde oli Genetically Modified Skepticin mukaan semmoinen, että kaikki ateistit ei ole antiteistejä, mutta suurin osa antiteisteistä on ateisteja. Ja tämä on hirveän mielenkiintoinen tapaus kuvata tätä, koska tämä vihjaa sen, että tässä on tällainen epäsymmetria, mutta samanaikaisesti kaikki antiteistit ei ole ateisteja ja kaikki ateistit ei ole antiteistejä. Ja se suhde on nimenomaan niin, että jos olet antiteisti, niin sun on vähän vaikeampi olla teisti. Toisaalta tässä korostuu se, että näin niin kuin opillisesti ateismi on sitä, että ei usko Jumalaan tai että näkee, että Jumalasta ei ole mitään todisteita tai muuta tämmöistä, että on heikkoa tai vahvaa ateismia. Se on tällainen uskomus, joka koskee Jumalan olemassaoloa. Antiteismi taas on vahvemmin sitoutunut siihen ajatukseen, että uskonto
on liikkeenä ja ihmisten mielipiteenä vaarallinen tai haitallinen joko usein tai riittävän usein tai jopa aina. Ja tässä on tietysti sitten isoja eroja, kuinka voimakkaasti on antiteisti. Ja hän liitti tähän mukaan vielä tällaisen psykologisen asenteen, jolla tämä usein ilmenee. Eli hän näki, että ateismin ja ateistin erottaa yleensä siitä, että hän yrittää selittää muille, että miksi hänellä on se uskomus siitä, että hän ei usko Jumalaan ja miksi se on todennäköinen ja järkevä. Kun taas antiteisti, niin sillä on semmoinen ajatus, että sen täytyy päihittää sen viholliset. Eli kysymys on siitä, että haluatko sinä kertoa omia mielipiteitäsi ja selittää niitä muille, vai haluatko sinne lytätä muita. Ja tässä moni ajattelee, että hei, Tuomahan on ihan hemmeti antiteisti tuon määritelmän mukaan, mutta tässähän te olette aivan käsittämättömän väärässä, mutta ymmärrettävin syin. Ja tämä oli itselleni vähän tämmöinen avaava kokemus, koska mä en ole koskaan halunnut kertoa mun omasta vakaumuksestani, mutta mun on ollut pakko, koska joku on pakottanut. Ja kaikki oikeastaan tiivistyy hyvin voimakkaasti tähän. Jos minä mietin omaa tilannettani, niin voisi olla ihan kätevää käyttää tämmöisiä vanhoja miekkailumanuaaleja esimerkkeinä siitä, että mitä minä tarkoitan, kun minä sanon, että itse asiassa en minä välttämättä ole niin antiteisti kuin olen ajatellut, ainakaan jos Genetically Modified Skeptikin koko teoria antiteismin ytimestä otetaan tarkasteluun. Nimittäin on olemassa sellainen vanhempiaikainen miekkailumanuaalin kirjoittaja kuin Agrippa. Ja Agrippa on höyrähtänyt kaveri, sanotaan näin. Se oli noussut omin voiminsa aateliin ja hänellä oli ehkä vähän tarve näyttää. Ja hän sydämensä palosta kirjoitteli sitten sellaisen miekkailumanuaalin, mihin hän on yhdistänyt kaiken näköistä syvällistä osaamisestaan sen ajan filosofiasta, että hänestä on erittäin tarpeellista siteerata Aristotelesta keskellä opasta, jonka perusideana on lyödä ihmisiä terävällä esineellä. Tämä ei ole se, mihin minä samastun, vaan Marco Docciolini. Marco Docciolini teki erittäin ohuen ja erittäin puutteellisen kirjan, jossa ei esimerkiksi määritellä kunnolla, että minkälaista miekkaa käytetään. Osittain sen takia, että se on ollut siihen aikaan ilmiselvä odotuslistalla oleva asia. Sitä ei ole tarvinnut selittää sen ajan ihmisille, koska he ovat tienneet, että minkälaisia miekkoja siellä Docciolinin salilla käytetään. Mutta tärkeämpää on se, että se on vajaa juuri sen takia, että Docciolini pakotettiin kirjoittamaan se kirja. Hänen omissa intresseissään ei ollut pienimmässäkään määrin kirjoitella mitään teoksia. Hän halusi miekkailla. Ja tässä mielessä joku voi kysyä, että oliko Docciolini kiinnostunut miekkailun teoriasta? Ja sitten vastaus on kyllä ei. Ja sen mukaan sitten joku sanoo, että no niin, nyt sun täytyy sitten kirjoittaa tuommoinen kirja. Ja se ei luonnollisesti vastaa oikeaan kysymykseen. Ja mä näen, että tämä kuvaa mun tilannetta erittäin hyvin. Eli mulla on itse asiassa jäänyt ärsyttämäänkin yksi semmonen aikanaan saamani Facebook-viestintä, missä tyyppi kysyi, että vieläkö minä olen kiinnostunut keskustelemaan elämän ja filosofian ja uskonnon syvällisimmistä kysymyksistä. Ja mä koin tämän sellaisena, että tässä on semmoinen outo ansa, että ensinnäkin siis, jos sanoo, että ei, mä haluan olla elää pinnallista elämää, niin se on valehtelua. Mutta sitten jos mä vastaan kyllä, niin siinä on piilo-oletus, että mä olisin valmis vääntämään jonkun randon kanssa jostain helvetin teologian pikkunippelistä. Ja se ei vaikuttaisi yhtään mihinkään ja muuta vastaavaa. Tässä oli vähän semmoista debate me-henkeä. Ja tähän mulla on kanssa Seanilta, eli siltä samalta kaverilta, se Genetically Modified Skeptic viittasi, että niin, tässä on jotain tämmöistä erittäin kaunista. Eli me tiedetään, että mä en suhtaudu kauhean hyvin debatteihin. Ja tämä on semmoinen asia, minkä mä olen oppinut kantapään kautta, ja se varmasti osittain liittyy tähän kokemukseen. Eli nuorempana mä ajattelin, että avoin keskustelu auttaa, ja
mulla oli niinku kunnia asiana se, että jos joku kysyi multa jotain, niin mä vastasin sille. Sitten mä vaan huomasin, että se monesti menee siihen, että mun aikaani sidotaan ihan hemmetisti ilmaiseen työhön. Sitten mä saan vaan vittuilua palkaksi ja sen lisäksi, jos mä saan esimerkiksi jonkun uskovaisen kertomaan jonkun jumalatodistuksen, mä debunkkaan sen, niin se parhaimmillaan heittää mulle toisen. Että ahkerinta Jumalan olemassaolon todistajaa palkitaan uusilla, kumoappas tämä evopoika työskentelyjutulla. Tässä on sulle vähän kotiläksyä. Niin kun olisi jotain opettajia ja mä olisin niiden oppilas ja näin edespäin. Siinä on heti tämmönen mestarisuhde. Ja se on aika jännä itse asiassa. Siis ihan oikeasti tosi monesti sanokin, että jätän sinulle, annan tai jätän sinulle kotitehtäväksi tällaisen. Ja tämä ei ole mitenkään sellainen tavaton juttu, että tätä kiertää maailmalla tosi paljon. Ja se, mikä siinä on vähän jäänyt henkeen, niin on just se, että mitä siitä on mulle, että mä opettelen jonkun jumalatodistukseen ja keksin siihen jonkun debunkkaukseen, jos se debunkkaus ei muuta siinä toisessa ihmisessä mitään. Että tavallaan se on ihan yhtä tyhjän kanssa, siitä ei ole mitään seurauksia. Ja tavallaan se, että joku ihminen sanoo mulle, että tässä on sulle tällainen jumalatodistus, niin onko se sitten oikeasti niin hyvä argumentti, että jos mä debunkkaan sen, niin se lakkaa sitten olemasta kristitty vai mikä tässä on tämä meininki. Ja jos nyt kysyy tätä, niin se vastaus monesti onkin, että ei. Eli se on suoraan vaan tämmönen käännytysmetodi. Ja se on rasittavaa, koska se näyttää just sen, että nämä keskustelut eivät ole tehty semmoisessa hengessä, missä se semmoinen toimiva rationaalinen perustelusysteemi voi toimia. Eli se on just se, että ne ei ole tykännyt siitä, että mä teen soolo-juttuja, mä kirjoitan jonkun pitkän esseen tai jonkun tämmöisen, niitä on vituttanut se. Ja se, mitä ne on halunnut, on se debate me! Ja me tiedetään, miksi ihminen ei tykkää esseistä ja haluaa debate me! Siihen yksi tason yksi. Ja tähän on ollut semmoinen, että mä tajusin tämän aika varhain ja se katkeroitti ja kyynisti mä tosi paljon. Elikkä olen joskus ollut valistusaatteellinen ihminen, joka on uskonut avoimeen keskusteluun ja siihen ajatusten vapaaseen markkinaan. Se katoo erittäin nopeasti siinä vaiheessa, kun sä törmäät ensimmäisen kreationistin tai flat earthin. For reason. Koska it cannot work. Ei niiden ihmisten kanssa. Jolloin kysymys aina meneekin siihen, että miksi sinä rinnastat sen, että minun on pakko kirjoittaa joku miekkailumanuaali siihen, että minä en olisi kiinnostunut miekkailun teoriasta tai peräti eläisi niin syvällistä miekkailua, että joku oikein vaatimalla vaatii saada sen kirjan. Ja tavallaan jos joku pyytää multa kotiläksyä, niin se vähän niin kuin kertoo siitä, että siellä on sellainen kokemus siitä, että mun velvollisuus on jotenkin niin kuin älyllisesti reagoida ja ne on jotenkin niin kuin kiinnostuneempia musta kuin minä heistä. Ja mun mielestä on kaikki, mikä tarvii tietää siitä, että kuka kysyy keneltäkin kysymyksiä ja kuka tekee ne tentit. Tämä asetelma itsessään kertoo sen. Eli aina väärät ihmiset on vaatimassa niitä kotiläksyjä internetissä. Ja tää on aivan varmasti tosi vahvasti sitoutunut siihen, että miten voimakkaasti mä vastustan erityisesti olkiukkoa. Elikkä loogiset ristiriidat ja muut eivät herätä minussa yhtä syviä tunteita kuin se, että joku olkiukottaa mua. Koska tavallaan se idea on se, että mä haluan tehdä mun omia juttuja, mä haluan kelata mun omia juttuja, rakentaa mun omia juttuja. Mä en tarvitse siihen ulkopuolisia häsläämään. Älkää tulko sotkemaan mun ympyröitäni, hyvät tun ihmiset, etenkään kun ette osaa pidellä harppia. Ja se, rakkaat ystävät, on se, minkä takia minä en ole antiteisti. Se, että mä näytän antiteistiltä, on luonnollinen reaktio siihen, että mun ei anneta olla ateisti, vaan siihen väliin pitää änke häsläämään jollain tällaisilla debattipojan debattistrategioilla, jonka ideana ei missään vaiheessa ole argumentoida rationaalisesti perustellusti ja hyvin, vaan jauhottaa ja hyökätä ja tallata ja syyttää ja osoittaa sormella ja huutaa nihilystii. Sitten päästään siihen, että kun ateisteja moititaan, niin siellä aika monesti on semmoinen C.S. Lewis-mainen henki, missä sanotaan, että ateistit oikeasti ne uskoo Jumalaan, ne vihaa sitä. Eli se argumentaatio on tavallaan se, että ateistit olisi antiteistejä oikeasti syvältä sydämeltään ja että ei ole ateismia ollenkaan. Ja tämä olkiukko, vääristäminen, yli yksinkertaistaminen ja typistäminen on ehkä aika syvästi siinä kaiken pahan alussa ja juuressa. Ja tässä mielessä meidän täytyy ehkä ottaa esiin erittäin vihainen kirjoittaja,
joku, joka on vielä kielillisesti pejoratiivisempi kuin minä. Friedrich Nietzsche. Nietzsche, jota on monesti syytetty uskontovihamieliseksi. Mutta jos me otetaan Nietzschen Antikristus, niin me saatetaan löytää sieltä semmosia pieniä ajatuksia, jonka pohjalta nykyajan uskonto- ja ateismikeskustelukin näyttää ymmärrettävältä. Minun ihmisen, joka haluaisi olla Agrippa, mutta joka pakotetaan ulkopuolisesta paineesta dotsoliiniksi esimerkiksi sitä kautta, että määrätään, että mihin haasteisiin on vastattava ja mihin tenttiin ikään kuin on osallistuttava, mikä on se evoateistin haaste, johon ei osata vastata kulloinkin. Niin se luo minulle hyvää sympatiaa Nietzschelle, joka on nimenomaan hyvin voimakkaasti väärin ymmärretty. Ja väärin ymmärtäminen ei tässä ole sitä, että nyhkyynel, ihmiset eivät ole samaa mieltä, vaan kysymys on nimenomaan siitä, että väärin ymmärrys mitataan olkiukkojen määrässä. Jos joku heittää olkiukon, se tarkoittaa sitä, että hän ei ole ymmärtänyt sinua oikein, joten sinä olet väärin ymmärretty. Ja on vaikea löytää filosofia, jota enemmän väärin ymmärretään kuin Nietzsche. Ja tässä tämä Antikristus on, mitä mainioin, esimerkki siitä, että miten on tämmöinen kirja, jonka sisältöä on muokattu semmoisiin muotoihin, että on suorastaan kyseenalaista, onko kriitikko edes lukenut sitä kritisoimaansa kirjaa. Tämä tietenkin on yleistä, koska monet esimerkiksi luottavat siihen, että kyllä Jordan Peterson osaa, ja sitten se, mitä Jordan Peterson väittää Nietzschen sanovan, on se, mitä Nietzsche sanoo, ja näin edespäin. Mutta siksi Antikristus on mainio. Antikristus on nimittäin erittäin häijysävyinen kirja, mutta kun sen lukee, niin siinä itse asiassa oppii, että Jeesus ei olekaan mikään halveksuttava hahmo, vaan Jeesus on päinvastoin ihaltava dekadentti. Ja tämä on tärkeä ajatus nostaa esille, koska moni ajattelee, että Nietzsche vihaa Jumalaa, mutta oikeasti hän suhtautuu Jeesukseen erittäin myötämielisesti. Niin myötämielisesti, että yksi kuuluisimmista niitä sitaateista on ja pitääkin olla se, että viimeinen kristitty kuoli ristillä. Ehkä yksinkertaisin Antikristuksen sisältämä kannanotto Jeesuksesta on se, että Nietzschen mukaan Jeesus ei ole sankari, vaan itse asiassa sankarin antiteesi. Ja tämä on hirvittävän mielenkiintoinen, koska hänen analyysinsä on sellainen, että itse sanoisin, että Jeesuksen hahmo dekonstruktioi sankarin, mutta hän näki, että Jeesus ei ole sankari. Ero on mielestäni merkityksellinen ja tekee minusta itse asiassa Nietzscheä vähemmän ärhäkkää, mikä on huomio. Erikoinen huomio. Nietzschen argumentaatio tässä menee siihen, että sankarit ovat perinteisesti suorittajia ja sankaruuden ytimessä on konflikti ja konfliktin ratkaiseminen. Eli sankari esimerkiksi tulee sodassa ja sitten auttaa ihmisiä suurella mahdillaan ja tekee mahtitekoja sillä, että hänellä on mahtia tehdä niitä tekoja ja sankari tätä kautta vaatii konfliktia. Jeesus taas oli Nietzschen mukaan antikonfliktimies. Hän käskee kääntämään toista poskea, ja kun häntä syytetään, niin hän ei perustele, että miksi syytökset ovat puuta heinää, vaikka ne esitetäänkin epätotena syytöksenä. Että Jeesus syyttömänä tuomitaan, mutta vaikka totuus on Jeesuksen puolella, niin hän vaan vaikenee syyttäjiensä edessä. Ja tämä on äärimmäisen passiivista. Näin ollen Jeesus ei ole Nietzschen mielestä sankari. Ja tämä on aika helposti ymmärrettävä argumentti, ja se näkyy nykyajan kulttuurissa sitä kautta, että kun puhutaan kristinuskosta, niin monet miehet kokevat, että Jeesus ja kristinusko on tosi naismaista. Ja se johtuu siitä, että tällainen feminiinisyys on tavallaan kätkenyt taakse ne ajatukset, joita aikaisemmin on maalattu heroisuuden kautta. Eli ennen ajateltiin, että ollaan sankareita, niin nyt ajatellaan enemmän, että ollaan maskuliinisia. Ja tämä osittain kertoo meidän ajasta aika paljon, että me ollaan niin sukuelinkeskeisiä.
Ja tämä on ehkä helpoin asia tajuta Nietzschen antikristuksesta. Lähes yhtä helppo on tajuta se, että minkä takia Nietzschen mukaan Jeesus ei ole nero. Eli Nietzschen mukaan nerot ihmiset osallistuvat maailmaan ja tekevät maailmassa asioita ja saavat aikaan erinäköisiä älyllisiä ja muunlaisia innovaatioita ja ne on tällaisia suorittavia. Kun taas Jeesus kannatti askeesia ja eristäytymistä ja muuta vastaavaa. Ja kun nämä kaksi lasketaan yhteen, niin Nietzschen mukaan Jeesus on tavallaan elämän vastainen siinä mielessä, että hän ei elä tässä maailmassa, vaan hän elää vähän niin kuin tämmöisessä askeettisessa hengellisessä todellisuudessa. Ja tämä tekee hänestä dekadentin Nietzschen mielestä. Eli Nietzschen mielestä ylevää oli se, että osallistutaan maailmaan ja ratkotaan konflikteja sen sijaan, että jäädään uhriksi. Ja tässä mielessä on aika helposti ymmärrettävää, että Jeesus on dekadentti, mutta tässä Jeesus nimenomaan ei sitten ole degeneraatti, mikä on se termi, mitä oikeistolaiset käyttäisivät, koska oikeistolaisessa mielessä se on se, että olet puolella tai vastaan. Ja se näkyy siinäkin, että jos aiheena on kritiikin laatu ja se, että mä esimerkiksi bännin tyhmiä kommentoijia, niin siihen usein tulee vaatimuksena se, ei kestä erimielisyyttä. Ja sit se on vaan silleen, ei kuule, sä nyt sotket kaksi asiaa yhteen ilman riittäviä todisteita. Eli jos moititaan huonosta laadusta, niin sä et voi siirtää siihen, että ei kestä erimielisyyttä. Se voi olla, että ei kestä huonoutta. Että sä heitit niin tyhmää kommenttia, että mä en jaksa nähdä semmoista. Että sä oot niin tyhmä. Että mulla ei riitä kärsivällisyyttä opettaa sulle, että niinku etin ne väriliidut, jotka käyt tunkemassa ne sieraimeensa. Että kukin tekee älyllisesti itselleen sopivaa suoritetta. Tämä ei ole mikään miekkailun peruskurssi. Minä olen vittu Marco Dozzolini. Vähintään! Kun minulta on esimerkiksi kysytty, että miksi minä aina vinoilen ihmisille, jotka tulevat minulle kommentoimaan, miksi en laita kommentteja kiinni, niin sanoisin, että minä haluan kieltää hyviä kommentteja. Minä haluan rajoittaa huonoja kommentteja. Ja se, siinä mielessä mulle on kätevämpää antaa ihmisten kommentoida. Ja jos ne on niin huonoja, että niille pitää erikseen opetella ja opettaa, että miten loogisia päättelyvirheitä ei tehdä, niin mä voin blokata ne suoralta kädeltä. Eli lahjattomuudet voivat käyttää aikansa hedelmällisemmin opettelemalla tarvittavia taitoja jossain, missä minä en ole. Minua ei haittaa, että heillä on tyhmiä ja vääriä mielipiteitä ja kyvyttömyyksiä. Minua haittaa se, että ne ovat sitä minun tietoisuudessani. Ja siinä mielessä blokkaaminen on mitä parasta mielenterveydelleni. Ja tämä näkökulma tietysti kertoo musta ihmisenä ja mun temperamentista. Samoin kuin sitten näillä kommentoijilla siitä, että ne mielellään typistää sen kysymyksen siihen, että onko samaa mieltä, eri mieltä, tiimien otto ilman edes tilaa sille, että annetaan mahdollisuus sille, että kenties ne argumentit vaan on huonoja. Ja mä itse näen, että jos on sitä mieltä, että mä olen huono kestämään erimielisyyttä ja tämä on pelkästään erimielisyyskysymys eikä yhtään laatukysymys, niin on hyvä ja etsii ne laadukkaat teologiset analyysit, jossa on argumenttirakenteet ja sitaatit kunnossa ja niin kuin lähdeviitteet on niin kuin asiaan kuuluu ja muuta vastaavaa. Et sisältö ei vaan olet väärässä, vaan on, että olet väärässä koska ja virhe on tuossa ja tuossa ja tuossa. Ja ne virheet on sitten myöskin semmoiset, että ne kestää oikeasti syvemmän analyysin. Mä on syytetty siitä, että mä oon käyttänyt väärää painosta yhdessä Nietzschen kirjassa. Olen käyttänyt vanhempaa suomennosta ja se on eri lailla uudessa. Ja kun hänen kirjassaan tämä on tässä lauseessa ja mulla se on kirjoitettu eri muodossa, niin minä olen tehnyt virheen. Jeesus, oikeesti. Tämä on ihan uskomatonta. Ja se on niin kuin laadukkaimmasta päästä. Siinä oli sentään jonkinnäköinen sitaatti. Ja tämä on tavallaan se, että mä en niin kuin jaksa tällä tasolla operoida ollenkaan. Ja se johtuu siitä, että minä en haluaisi olla Marco Dozzolini. Minä haluaisin olla Agrippa. Ja mun ei anneta olla Agrippa, vaan aina tullaan tuppaamaan, koska on niin hirveän tärkeää haastaa minut johonkin Gödelin jumalatodistukseen kolmen aikaan yöstä useamman ihmisen voimin. Ja kyllä, minua vituttaa se edelleen. Siitä on pitkä aika, mutta minua vituttaa se edelleen. Mikä kertoo siitä, että kuinka iso motivaatio mulla on jälleen jonkun uuden hanun kanssa palata tähän samaan vääntörakenteeseen, jonka sisältö saattaa olla eri. Mutta se asenne on ikuinen. Vähissä on.
Samoin jos me haluamme ymmärtää Nietzschen antikristusta, niin meidän on ymmärrettävä sen ajan teologisia murroksia. Nimittäin aikaisemmin oli vallalla semmoinen teologia, joka oli aika puhtaasti dogmatismia siinä mielessä, että Jumalan arvovaltaa ei saanut kyseenalaista. Se oli monessa paikoin jopa aivan täysin laitonta. Ja sitä nyt sitten maallistettiin siinä vaiheessa ja aiheeksi nousi sellainen asia kuin historiallinen näkökulma. Ja tässä ajateltiin, että Raamattu on tekstiteos ja tätä tekstiteosta voidaan analysoida niin kuin muitakin tekstiteoksia ja voidaan sitä kautta sitoa sitä erinäköisiin aikoihin ja paikkoihin ja muuhun vastaavaan. Ja tämä johti siihen, että jo ruvettiin käsittelemään esimerkiksi sitä, että miten se on muuttunut ja minkä näköisiä epäjohdonmukaisuuksia siellä on ja muuta tällaista. Ja tämä on tavallaan se ilmapiiri, jossa tapahtuu se Jumalan kuolema. Ja jos sä mietit, että miltä se nähtäisi nykypäivänä, niin eihän sitä nykyään nähtäisi ollenkaan Jumalan kuolemana, koska normaali fundamentalisti tulee kertomaan, että historiallinen Jeesus on erittäin vahvasti todennettu ja historiallinen Jeesus todistaa, että tämä nyt on tieteellisesti muutakin kuin vaan satuja ja myyttejä ja muuta tämmöistä. Tämä on hirvittävän mielenkiintoinen asia. Tässä huomattavana on se, että Nietzsche ei itse asiassa tykännyt tällaisesta historianäkökulmasta, vaan hän näki, että asioita täytyy lähestyä psykologianäkökulmasta. Ja hän näki, että ne teokset ovat ennen kaikkea myyttejä ja siksi on tärkeää löytää Jeesuksen persoona. Ja sitten katsoa, että miten se persoona saadaan sieltä esiin ja miten se persoona voidaan saada sovelletuksi oikeassa elämässä, jos saadaan ollenkaan. Ja tässä yhteydessä hän näki, että iso osa uskonnosta on ihan suoraa sitä, että siihen on lisäilty asioita, kuten esimerkiksi just näitä ihmeitä ja muita tämmöisiä, että ne ei ole tärkeitä, että ketä kiinnostaa jotkut ihmeet. Ja tässähän tavallaan oli sekä sen historian näkemykseen vastainen, että osittain sitten oli kyllä sisäistänyt niistä osan itsekin omaan ajattelunsa, ja tämä vähän tekee hänen semmoisesta pyörittelystään vähän hankalaa, sanotaan näin. Ja kun hän tosiaan lähestyy Jeesusta psykologisesti, niin tässä hän näkee hyvin voimakkaasti sen, että Jeesus-hahmo on tyyppi, joka elää niin sanotusti resentmentin puutteessa. Eli tällä ihmisellä ei ole itsekkyyttä ja hän ei koe kaunaa ja muuta tämmöistä. Ja sitten hän näki taas, että kun uskonto on lähtenyt mestaroimaan oppia, niin se on luonut siihen sitten erinäköisiä tämmöisiä yliluonnollisia selityksiä ja mannannut näitä ajatuksia jostain tuonopuoleisesta ja muusta. Ja että itse asiassa Jeesus lakkaa olemasta viisas Nietzschen silmissä, jos näin tehdään. Eli Jeesuksen hienous on just siinä, että hän on tavallinen ihminen, joka opettaa tavan, miten elää. Ja hän elää ja kuolee sen oppinsa mukaisesti. Ja tämä tekee hänestä ihailtavan. Eli toisin sanoen, vaikka hän olisikin kovasti tämmöinen dekadentti, niin hän on kuitenkin ihailtava. Juuri sen takia, että hän kuolee ja elää oma oppinsa mukaisesti ilman kaunaa. Ja sitten hän näki, että mitä kristin usko taas on sitten tehnyt, niin ne on ottanut Jeesuksen ihmisen, jolla ei ollut itsekkyyttä. Ja siitä on tehty tämmöinen itsekään oman pelastuksen uskonto. Ja tämähän on tosi merkille pantava asia. Eli jos me mietitään, mikä on oikeasti kristinuskon teologisen opin ydin nykypäivänäkin, niin se on henkilökohtainen pelastus. Juuri mikään ei voi olla egoistisempaa kuin tämä. Minä saan tämän pelastuksen. Ja se näkyy. Yksi suosituimmista käännyttelyargumenteista, mitä muuhun on käytetty, on itse asiassa jumalatodistuksena se kaikista heiko, eli Paskalin vaaka. Sehän ei ollenkaan käsittele sitä minulle rakasta asiaa, onko Jumala olemassa, vaan se käsittelee sitä, että jos Jumala ei olisi olemassa, niin kannattaisi kuitenkin lyödä vetoa sen puolesta, koska sinä saat siitä jotain. Tämä on hedonismia ja egoismia par excellence. Ja tässä mielessä mä olen itse asiassa hyvin Nietzschen kannoilla. Että Nietzsche ymmärsi jotain todella oleellista tässä. Ja samoin Nietzsche ymmärsi, että tuon puoleisuudessa se oleellinen juttu on tavallaan se, että jos Jeesus itse eli ilman kaunaa, niin hänen seuraajansa on äärimmäisen kaunaisia ja ne luovat sen takia palkitsemis- ja rangaitsemisjärjestyksen, missä vähintään tuon puoleisessa ne pahat, sanotaan herramoraalia, nyt oikeasti se on eri kirjassa vähän, se on moraalin alkuperässä, mutta Nietzschen ajattelussa voidaan vähän nyt silleen oikoa tähän, eli antikristuksen yhteydessä voidaan silleen vähän kautta rantain vihjailla, että ehkä asia on sillä lailla, että
kristinuskooppina on ajanut ihmiskuntaa orjamoraalin suuntaan, ja tämä orjamoraali sitten on erimmäisen kaunaista, ja tavallaan se resentment läpitunkee sen koko opin, ja sen takia helvettikuvasto on niin tärkeää, ja se syntisten kuoleman jälkeinen kärsimys on niin keskeinen osa sitä oppia. Eli tyyppi, jolla ei ole egoa eikä kaunaa, on muuttanut moottoriksi uskonnolle, joka on täynnä resentmenttiä ja kaunaisuutta ja täynnä tämmöistä itsekästä oman edun tavoittelua henkilökohtaisen pelastuksen oikeilla mielipiteillä kautta. Ja tää on se juttu, mikä on mun mielestä äärimmäisen oleellinen, koska tää tekee Nietzschestä itse asiassa aika voimakkaasti antiteistisemmän kuin ateistin. Mutta samalla hän on niin positiivinen Jeesusta kohtaan, että se, että joku menee sanomaan jotain C.S. Lewis-maista, että hän uskoo Jumalaa, mutta vihaa sitä, niin se ei niinku kata sitä oppia oikeasti, minkä Nietzsche sanoo. Eli se on selkeästi niin latistava, että sitä voidaan pitää vääristelynä. Ja kuten me ollaan opittu, niin olkiukko on se, jolla väärin ymmärtäminen todennetaan, ja samalla se, että jos jonkun pitää niitä tenttikysymyksiä vastata ja joku tarvitsee sitä oppia ja jonkun pitää todistaa se sen osaaminen, niin se tapahtuu sen jälkeen, kun on perseily esimerkiksi olkiukoin, vaikka sanotaan niitä sen argumentaation nähden. Ja tää tavallaan on se perusta, jolta asiat pitäisi vetää erinomaisuuden kautta, sillä Nietzschehän ei tykännyt siitä, että Jeesus kannatti esimerkiksi tasa-arvoisuutta, koska Nietzsche näki, että toiset nyt vaan on parempia kuin toiset. Ja Nietzsche luonnollisesti varmasti itse ajatteli olevansa aika kelpo kaveri verrattuna muihin. Ja sanotaan näin, että ei varmasti ole ainut tässä videossa pyörinyt ajattelija, jolla on samantyyppistä persoonallisuutta. Ja tässä mielenkiintoista on se, että onko antikristus tämmöinen Nietzsche vai onko antikristus se kristitty, joka vääristää sen Kristuksen opin ja persoonan. Että onko se antikristus itse asiassa kristinusko, ja juuri se, että kristinusko on se antikristus, johtaa siihen, että viimeinen kunnon kristitty kuoli ristillä. Kaikki kristityt ovat syntisiä jopa oman oppinsa mukaisesti, ja kun niiden toimintaan katsoo, niin no, jotain nekin ne saa oikein. Ne on kyllä todellakin epätäydellisiä ja virheellisiä ihmisiä, jotka ovat täynnä heikkouksia. Toki siis eihän se tarkoita sitä, että ei joskus sössisi, ja niinhän sen itsekin vähän minun mielestäni sössi, koska kun mietitään sitä, että hän kovasti irtautuu siitä ajatuksesta, että täytyy analysoida uutta testamenttia historian näkökulmasta, kun hän näkee, että se Jeesuksen persoona ja se psykologia on tärkeä. Niin samalla kuitenkin Nietzsche, tunnetustihan hänen moraalialkuperänsähän jos jokin, niin on tällainen historiakeskeinen selitys siitä, että miten moraali on syntynyt siitä, että on ollut semmoinen herraluokka, joka on komentanut, ja sen arvot nojaa siihen, että kun sä olet herra ja sä komennat, niin minkälainen on hyvä ylevä herra. Ja sitten taas jos sä oot orja, niin sit se on tavallaan se, että sä tottelet sitä herraa ja sä oot semmoinen alistuva ja muuta. Ja se on kätevää siinä orjan statuksessa, eli jos sä herrastelet, niin sä menetät päässä, se ei ole pragmaattinen tapa elää. Eli siinä mielessä hän niin kuin näki, että tämmöinen historiallinen tausta oikeuttaa tietynäköiset moraalit, mutta samalla hän näkee, että orjan elämä on täynnä kaunaa, ja miksipä se ei olisi, jos sä oot itse orjana, niin joku voisi jopa nähdä, että se kauna on oikeutettua ja oikeudenmukaista ja ties mitä. Ja tavallaan tämä on se ajatus, minkä kautta hän selittää sen. Ja tämähän on juuri semmoinen, että tässä on sekä psykologiaa että tämmöinen kuvitteellinen historiallinen tausta mukana. Samoin siis Nietzsche vähän tuntuu kiipeävän perse edellä puuhun siinä mielessä, että kun hän perustelee, että minkälainen Jeesus on, niin hän valikoi. Ja kun hän valikoi, niin siinä on aina vähän semmoinen sävy, että sit kun on jotain semmoista opillista, kuten vaikka taivasjuttu, niin hän sitten olettaa, että nämä ovat niitä opetuslasten myöhemmin tekemiä lisäyksiä. Eli ajatuksena on se, että kun se tukee hänen omaa kertomustaan siitä, että minkä näköinen on uhrautuva resentmentistä vieraantunut hahmo, joka elää tämmöisenä ihailtavana dekadenttina, niin hän tavallaan sysää kaiken omalle näkemykselleen vastaisen
todistusaineiston semmoiseen yleiskategoriaan kuin opetuslasten dogmaat päissään tekemät lisäykset, jotka ovat vääristäneet sitä uskontoa ja tekevät siitä antikristuksen. Ja sitten me ruvetaan ymmärtää, että se näkee, että miten läpi tunkevasti kristinusko on Jeesuksen antiteesi, niin sitä enemmän tulee sellainen olo, että eikö tämä todista sitä, että suuri osa Raamatusta sitten olisi tätä myöhempään aikojen keksintöä. Ja sitten tavallaan se kysymys meneekin sitten tällaisiin uusiin uriin, että minkä näköinen tutkimusmetodi sulla oikein on, kun suurin osa tutkimusaineistosta lentää roskakoriin, hyvä herra Nietzsche. Tässä mä näen semmoisen ongelman, joka on lähes yhtä häiritsevä kuin hänen viiksensä. Tietysti voihan tällaisia ad hoc heilutteluja aina tehdä, ja niistä tulee jollain lailla koherentteja, mutta mä en ole koskaan ollut tämmöisen ajatteluprosessin ystävää, eli siinä tulee helposti just se, että sä todistat ja todennat sen, minkä sä jo valmiiksi oletat tietäväsi. Ja siitä tulee sitten semmoinen ongelma, kun sä vahvistat sen sijaan, että sä todistaisit. Ja se on varmasti se piirre, mikä minua haittaa myöskin näissä uskonnollisissa keskusteluissa, koska se vääntö yleensä menee just siihen, että joku ottaa jonkun kannan ja puolustaa sitä henkeen ja vereen, ja ideana on nimenomaan se, että miten se oma lopputulos on niin hyvin perusteltu, ja sitten se hyvin monesti on se, että sitä ei todisteta, vaan se vaan sovitetaan. Ja kaikki ympäristössä oleva aineisto sovitetaan siihen. Me kaikki tietysti ollaan tälle alttiita, mutta ei se tarkoita sitä, että antaa kaiken vaan mennä. Ja tämä on semmoinen iso asia. Ja tämä johtaa siihen, että meidän täytyy oikeasti niinku miettiä, että miten me väännetään se debatti. Keskustelun ja debatin määritteleminen on itse asiassa tyhmä asia. Eli se, mitä minultakin on joskus vaadittu, olisi joku semmoinen lakikirjan tyylinen tarkka luettelo siitä, että miten tulee käyttäytyä. Ja tämän etiketti sitten pitäisi olla esillä jokaisen kommentoinnin yhteydessä tai jotain muuta tällaista vastaavaa. Ja mä sanon tähän, että tämmöiset vaatimukset on ihan helvetin hevonpaskaa. Yritäpä löytää joku semmonen laki, joka tommoseen pakottaa. Minä itse näen tämän asian lähinnä niin, että jos ihmiselle pitää erikseen kertoa, että älä olkiukota, tai se tekee olkiukkoja, molemmissa tapauksissa se pitää sysätä syrjään jo perseilleen. Eli jos ihmiselle täytyy erikseen opetella ja opettaa, että mitä on looginen perustelu, joka lähtee premisseistä, päätyy johtopäätökseen, miten käytetään lähdeviitteitä, mikä on ylipäätään aiheessa pysymistä. Et ei mitään whataboutismeja tai mitään mun sanomisen olkiukottamisia tai muita tällaisia typistyksiä. Jos niitä tulee, niin I am a fucking Marco Dozzolini. Jos mun täytyy määritellä sulle miekan pituus, olet väärässä paikassa. Ja ei tosiaan, käytäntö on opettanut, että tätä lievempi ei riitä. Eli täytyy olla erittäin jyrkkä sen takia, että otetaan nyt esimerkiksi tämä mun aikaisemmin vilauttama minä jätän sinulle kotiläksyjä kommentti. Pintatasollisestihan tämä on semmoinen, että hän ensin lesoaa, että hän on niin syvällisesti viisas. Mutta sitten kun me katsotaan tuota itse esitystä, niin se on olevinaan argumentti. Ja sä näet, että ainut mikä siitä tekee uskottavan on se, että sitä on jossain muodossa toistettu ja hoettu miljoonaan kertaan. Ja tässä se perusargumentti sotkee hyvin oleellisesti peruskäsitteitä. Eli esimerkiksi objektiivisuus esiintyy siinä useammassa eri muodossa. Ei saisi, jos argumenttia sen pohjalle ollaan rakennettamassa, eli hänelle objektiivinen moraali on yhtäkkiä muuttumaton, ja sitten hän puhuu moraalin perustasta. Ja sitten hän puhuu siitä, että moraalin perusta ei saa muuttua. Ja sitten tämä on se, mistä moraalissa tulee olla kysymys. Ja nämähän on väitteitä ja oletuksia, joita ei ole millään tavalla perusteltu. Ja tässä tämä perushaastehan on se, että tosi moni teisti ihan oikeasti selittää, että
Kristityillä on objektiivinen moraali, koska moraalilla on perusta ja foundantti, toisin kuin ateismilla, jossa voi olla vaan nihilismiä. Ja sit me yhtäkkiä päästään siihen, että hetkinen, what the fuck? Koska jos meillä on joku mikä tahansa tämmönen metaeettinen ongelma, kuten nyt vaikka Is-Oak-ongelma, niin se Jumalan olemassaolosta päätellään, että miten asioiden pitää olla, niin se on ihan samalla tavalla perustelematon foundantti. Ei se Jumalaan liittyvät olemukset ja se, että mitä se Jumalan olemassaolo tarkoittaa ja miten se vaikuttaa moraaliin, niin ne on kaikki premissejä. Ja me huomataan yhtäkkiä, että ei hetkinen, sä voit rakentaa ihan mitä tahansa, jossa on joku premissi. Ja ne on yhtään sen paremmin perusteltuja kuin Jumalakaan. Tai siis sanotaan näin, että kaikki ongelmat, mitä on näillä muilla, niin ne on myöskin teistisessä metaetiikassa vastassa. Eli minkä takia me ei voida sitten päätellä, vaikka sanotaan evoluutio olemassaolosta päätellä jotain, jos me Jumala olemassaolosta voidaan. Ja me yhtäkkiä huomataan, että hetkinen, tässä sotketaan tosi voimakkaasti todistamaton premissi siihen, että ei ole perustaa. Ja sitten me huomataan, että eihän se Jumala ole. Ja se hämmennetään sillä, että ei puhutakaan enää todistamattomasta premissistä, vaan puhutaan muuttumattomuudesta. Mutta jos me puhutaan objektiivisesta ja todellisuudesta, niin voidaanko me silloin olettaa vaan, että hei, se pysyvyys on tärkeä juttu? Onko se niin, että tieteellisesti validein kasvojen kuvaus on semmoinen, missä sun kasvot on aina koko ajan samannäköiset? Vai onko objektiivisin kasvojen kuvaus se, missä sä näytät vauvana erilaiselta kuin vanhana? Ja jos meillä on joku sen tyyppi, joka kysyy, että miltä sinun kasvot näyttivät ennen vanhempiesi syntymää, niin tämä sitoo sun kasvot tietyllä tapaa aikaa, ja joku voisi nähdä, että tämä on semmoinen, että jos se puuttuu siitä selityksestä, niin sehän on virheellinen. Eli se muuttumaton, ikuinen, pysyvä kasvo on todennäköisesti virhe. Ja näinhän ne sen filosofit itse asiassa tämän asian ovat ajatelleet, ja sen takia se koan on olemassa. Ja joku voi sitten aina kysyä, että miltä sinun kasvosi näyttävät sen jälkeen, kun minä olen näyttänyt sun argumentin heikkoudet sulle, että sun ilmees muuttuu kovasti, että mihin se voitonriemu katos. Eli mä rähään tuossa, että tämmönen muuttumattomuudesta ja objektiivisuudesta ja tuetusta ja todistamattomista premisseistä puhuminen häslätään tämmöiseen solmuun, joka sit näyttää melkein argumentilta, siis että koko ajan puhutaan jostain objektiivisuudesta. Ja sit me niinku huomataan, hetkinen, tuo kaveri väittää, että hän on kovin oppinut ja viisas, ja hän tekee näin perustavanlaatuisia ja syvällisiä ja syvältä olevia perusvirheitä. Et se ei saa edes niinku noin yksinkertaista argumenttirakennetta toimimaan ilman, että siellä on tällaisia hämmennyksiä ja sekaannuksia ja sotkuja. Et se ei osaa niinku ymmärtää, että mikä ero on todistamattomalla aksioomalla ja mikä on muutoksella ja mikä on objektiivisella maailmassa olevalla totuudella ja näin edespäin. Et se yhtäkkiä niinku puhuu muuttumattomuudesta totuutena ja näin edespäin. Et missä Platonin ideamaailmassa se elää? Ja jos se elää siellä, niin entä se muutoksen idea? Muuttuuko muutoksen idea? Häh? Mutta tuossakin kotiläksyjen antamisessa on vielä tämän älyllisen typerehtimisen lisäksi todella synkeä ja syvä perusongelma, ja se on, sanotaanko, sen kysymyksen ja keskustelun psykologiassa itsessään. Ja tämä näkyy siinä, että kun sä heität tuollaisen haasteen ateisteille, niin aika monet ateistit näkee, että syytätkö sinä minua pedofiiliksi. Ja nuo tyypit on sitten silleen, että ei, kun minä vaan puhun siitä, että onko teidän moraalillanne jotain tällaista filosofista perustaa, ja miten teismi on erilainen kuin tämä. Ja sitten silleen, että sähän perseilit on jo. Ja sitten sä niinku huomaat, että osittain tämä kysymys voi olla sitä, että ne esittää sen tuossa muodossa sen takia, että ne voi päästä pälkähästä siitä, että ne sanoo ateisteja pedofiileiksi. Ja sä tiedät, että se on osa poliittista sodankäyntiä ja sitä tapahtuu. Ja joskus se on tosi hassuja piirteitä sellaisia, että se ei mene läpi kehenkään. Ja joskus se menee läpi, vaikka ne rakenteet on ihan samoja. Eli tässähän oli tuoreesti semmonen suuri facepalm burn, missä Foxlainen yritti kärryyttää furryja.
Ja se väite oli tavallaan se, että furry on seksuaalivähemmistö, ja että kun sä meet furry tapaamisiin ja tilanteisiin, niin ne on seksibileitä. Ja että minkä takia lapsia sallitaan furry tapahtumiin. Se on silleen, kun osa furrytapahtumista on lapsille sopivia. Niissä ei harrasteta sellaisia seksihurjasteluja. Ja se sanoo sen siinä haastattelussa suunnilleen noilla sanoilla ihan suoraan. Ja sitten se jatkaa kyselemään. Mutta niin kuin siellä kuitenkin on näitä spänkkääjiä. Ja mikä on sinun suhtautumiseni tähän spänkkäämiseen ja näin edespäin. Siellä on niin kuin hirveästi puhetta tämmöisestä. Ja tämähän on semmoinen, että aikanaan tätä tehtiin roolipelaajien kanssa, mutta se ei enää nykyään mene läpi. Eli jopa tässä yritettiin ihan selkeästi luoda eroa, että tämä ei ole niin kuin joku cosplayaaminen tai se, että sulla on joku tämmöinen larppaaja, vaan että tämä furry on, siinä on tämmöinen seksuaalielementti, ja sitten siinä näytetään semmoinen pätkä, missä on jossain furrybileissä jotain spänkkäämistä. Sitten mä oon silleen, että miten toi todistaa furryista kategorisesti yhtään mitään. Ja tämä muistuttaa sen, että Suomessa on esimerkiksi roolipelitapahtuma, joka on koko perheelle sopiva. Sen nimi on Ropecon. Minä olen harrastanut useammassakin Ropeconissa seksiä. Muuttaako se Ropeconit nyt niinku seksibileiksi? Ei. That's the fucking point. Ja sitten me huomataan, että tämä furrymoka on semmoinen, että se ei mene läpi ja sitten tälle tyypille nauretaan. Ja se yrittää jotenkin itsekin estää tätä sillä, että se tajuaa, että tässä on jotain tosi samanlaista kuin roolipelaajissa. Ja että se ei enää toimi roolipelaajien kohdalla, joten täytyy luoda se ajatus, että on erilaista. Sitten me mietitään, että mitäs muita tällaisia yhteisöjä on, missä heitetään tämmöistä samanlaista leimakirvestä, niin transihmisissä. Että transnaiset, niin ne on oikeasti miehiä, jotka naamioituvat päästäkseen vessoihin häiriköimään naisia. Ja ne on tätä niin kuin kategorisesti, vähän niin kuin ne furryt on niin kuin seksibileissä sen takia, että joku jossain on spänkän. Totta, jossain nyt tehdään mahdollisesti liian pitkälle vieviä päätöksiä. Ja tämä tavallaan on se, että joku voi sanoa, että tämä on ihan suoraa griftaamista. Eli jos joku tyyppi tulee esittämään tuollaisen näin vastaappas tähän kotiläksyyn, niin se oikeasti haluaa lähinnä tateisti ja sanotaan pedofiiliksi, että se ei halua siitä juridiseen vastuuseen. Mutta tämä on semmoinen puolitotuus, eli osa tekee sitä näin ihan suoraan. Ja kaikkien muiden tilanne ei se paljon parempi ole, eli ne tietää tai niiden pitäisi tietää, minkä näköistä reagointia siinä on. Ja siis tämä reagointi on se, että ensinnäkin se esitetään ateistille, niin miten ateisti sen lukee. Tosi moni ateisti lukee tuollaisen haasteen, ei älyllisenä kysymyksenä, vaan sinua syytetään pedofiliassa. Ja jos sä et niin kuin ymmärrä tätä, että tavallinen ihminen voi lukea tuollaisen filosofisen haasteen sitä kautta, niin siinä sulla on ongelma. Ja kun sä lähdet niitä erikseen haastamaan henkilökohtaisesti, sä et voi sanoa, että mä pidän vaan blogia, älä tule olkiukottamaan mua, koska sä oot itse hypännyt niiden naamalle. Niin kuin kirjaimellisesti jostain puskasta. Ja toinen asia on se, että ateistit ei ole ainoita, jotka lukee tuota tuolla lailla. Sä otat tyhmän juntti-teistin, semmoisen kunnon kristiaanin, joka on lukenut elämänsä aikana vittu 2 kirjaa. Se osaa kirjoittaa Facebookiin kommentteja, se kokee olevansa samanarvoinen keskustelija semmoisten kavereiden kanssa, joilla on tieteen filosofiasta tohtorin tutkinto. Mutta joskus ne kokee olevansa parempiakin, koska niitä ei norsunluun torni ole aivopesty. Että niitä ego on tuolla tasolla. Niin kun ne tulee ja näkee ton argumentin, ne näkee, että ateistien moraalilla ei ole perustaa. Siis ateistilla ei ole moraalia, ateistit voivat olla pedoja. Se on se tapa, millä ne sen lukee. Se on se, mihin se aseistuu. Jos sä et tätä ymmärrä, niin sussa on ongelma. Ja tässä mielessä mä näen, että tollaisia argumentteja ei ole olemassa uskonnollisen väkivallan ulkopuolella. Eli omat lyhyt vastaukseni debattihaasteeseen on se, että oikea tapa debattoida esimerkiksi sanotaan Persun kanssa, niin on se, että sen täytyy tajuta, että ne ei keskustele samalla tavalla kuin sinä tai ihmiset. Piste. Me tiedetään se. Jollonka se oletus siitä, että no niin, 2 samanarvoista keskustelijaa puhtaasti rationaalisin ja tieteellisin syin lähestyy tätä keskustelua ilman, että jauhotetaan ja käytetään tämmöistä muuta kuin huumorikoristeena sen jälkeen, kun ensin argumentaatio on kunnossa. Et ensin sä todistat, että se toinen on väärässä ja sen jälkeen sä saat jauhottaa. Jos sä jauhotat ilman tätä argumenttien pohjaa, niin sit sä teet asiat väärinpäin. Sulla ei ole oikeutusta jauhottaa ja vittuilla ennen kuin sä olet voittanut. Tai osoittanut pätevyytes yli toisen. Ja se oikea systeemi ei tietenkään ole se, että mä sanoisin, että
En tutustu kristilliseen ajatteluun tai muuhun. Ja tämä on semmoinen, että ei kukaan sitä varmaan mulle kehtaa sanoakaan. Sen takia, että kaikki tietää sen. Et mä en debatoi ihmisten kanssa, mutta sehän ei tarkoita sitä, että mä en tutustu mun kanssa erimielisten ajatteluun. Päinvastoin, minä katson arvokonservatiivisia vääntöjä ja kuuntelen niiden esseitä ja reagoin niihin. Toisin sanoen, jos sinä haluat minun kanssani mielipiteen vaihtoa, niin sinun tulee tehdä niin mielenkiintoinen ja hyvä essee, tehdä siitä semmonen vaikka tube-video, ihan sama, joka on niin kiinnostava, että sun ei tarvitse sitä tulla tunkemaan mun kanavaan joksikin kumoappa tämä evopoika, vaan se on niin kiva, että mä etsin ja löydän sen itsekseni ja tulen siihen tulokseen, että se on minun aikani ja reagointini arvoinen ja teen siitä sitten video. Se on se tapa. Ja siihen asti niin täytyy muistaa, että ei se kysymys ole siitä, että miten hyvä minä olen edes, vaan kysymys on siitä, että miten minä käytän oman aikani mahdollisimman opettavaisesti. Tämä argumentti siitä, että ateistit ovat niin kuin pahimmat fundamentalistit, se on tosi yleinen ja ironista kyllä sitä käyttää ne pahimmat fundamentalistit myöskin ja jotenkin tuntuu, että jopa varsinkin. Eli ne ihmiset, joiden kannattaisi pitää turpansa kiinni siitä, että fundamentalismi on ärsyttävää, niin ne on just niitä, jotka selittää sitä militantista ateismista. Ja ne selittää sitä siitä huolimatta, että natsit ei laittanut vyön solkiin, että Darwin kanssamme. Samoin ei löydy sitä, että Darwiniin luotamme jostain kolikosta ja ei Suomessakaan ole semmoista puoluetta, joka ottaa perusasiakseen sen, että kun tehdään hallitussuunnittelu, että taataan se, että lauletaan joku kommunistisen manifestin tunnuslaulu joulu- ja kevätjuhlissa ja kutsutaan tätä suomalaiseksi kulttuuriksi ja näin edespäin. Me ruvetaan yhtäkkiä huomaamaan, että ateistit ei myöskään laita omia tunnuksia lippuun ja sano sitä koko Suomen kansan lipuksi ja näin edespäin. Että, mä enkein tiedä, että miten ne ateistit voi mennä liian pitkälle. Mutta missä määrin minä nyt sitten olen ateisti ja antiteisti? Ateismi on nykyään helpompi. Aikaisin, niin kun olin agnostikko, niin tämä oli mutkikkaampaa, mutta nyt minä olen aika siististi negatiivinen ateisti. Eli kaikki tietämäni jumalatodistukset ovat minusta hönöjä. Niissä esimerkiksi ensin todistetaan, että jotain on, ja sitten se nimetään jumalaksi sen sijaan, että todistettaisiin, että se on jumala. Samoin erinäköisiä aksiomaattisia määrittelyapparaatteja on tullut nähtyä, missä ideana näyttää olevan se, että jumala määritellään todelliseksi sen sijaan, että todistettaisiin se sellaiseksi. Nämä osoittavat sitä, miten pitkälle mieli voi kiertää, kun johtopäätös, joka halutaan saavuttaa, on päätetty jo etukäteen. Nämä ovat yksinkertaisesti sellaisia, että ne eivät vakuuta ja ne lisäksi vaikuttavat sellaiselta, että olen nähnyt ne niin monta kertaa, että niihin palaaminen on rehellisesti sanoen ajan haaskaamista. Voisin käyttää sen ajan paremmin tehden aivan mitä tahansa. Aivan mitä tahansa. Kuivuneen maalin seuraaminen on mielekkäämpää ja kehittävämpää toimintaa kuin se, että palaisin jälleen kerran katsomaan jotain olkiukotettua ja typistettyä versiota jostain jumalatodistuksesta, joka vielä harmittavan usein ei edes ole jumalatodistus, vaan paskalin vaaka. Antiteismin kohdalla taas en näe, että uskonto on itsessään haitallista. Näen, että se on enimmäkseen harmitonta. Sen sijaan kaikki sellainen uskonto, mikä tunkee ateistien YouTube-kanaville vaatimaan aikaa ja kommentointia, jotka tulevat esittämään haasteita ja olemaan muuta tällaista aivotonta debattipoikameininkiä, niin se ei ole vain ainoastaan liitoksissa haitalliseen toimintaan, kuten esimerkiksi erinäköisiin ääriliikkeisiin, jossa sitten voi olla vaikka tappouhkailevia kreationisteja, joita on tullutkin omassa elämässäni vastaan. Ei. Se on itsessään haitta.
Se, että mun aikaani menee johonkin, joku tulee häiriköimään ja vittuilemaan, se on itsessään negatiivinen arvo minun elämääni olemuksellisesti. Toisin sanoen, se ei vain liity haittatoimintaan, se on itsessään haitta. Tässä mielessä minä en ole antiteisti, minä olen antikristiaani.